Morjesta ihmiset. Vielä on vähän kesää jäljellä. On syyskuun 3. päivä ja vielä on ihan lämmintä. Lähdetään taas ulos viettämään aikaa. Mennään tuohon yhdelle järvelle. Viritellään riippumatto sinne rantaan ja kokeillaan, että tulisiko järvestä mitään kalaa. Sitten tehdään hyvää ruokaa nuotiolla siinä ja ylipäätään vietetään laadukasta aikaa luonnon helmassa. Tervetuloa mukaan reissuun. Tämän alueen nimi on Riuttaskorven virkistysmetsä, missä nyt ollaan. Ja tää on täällä pohjoisella Pirkanmaalla tämmönen vähän pienempi retkeilyalue. Ja tää on aika lailla niin kuin Helvetinjärven ja Seitsemisen kansallispuistojen välissä, jos katsoo kartalta. Niin tämmönen niin sanottu monikäyttömetsä, että tää ei ole siis suojelualue. Täällä on sekä näitä retkeilyrakenteita että sitten ihan normi metsätöitä täällä niin kuin tehdään. Ja selkeästi hiljaisempi paikka kuin mitä kumpikaan noista Pirkanmaan kansallispuistoista on. Tämä on mulle tosi nostalginen paikka, koska joskus aikanaan tyyliin toistakymmentä vuotta sitten me liikuttiin semmoisella tietyllä porukalla tosi useasti täällä. Ja mä olin siihen aikaan itse ihan täys noviisi näissä retkeilyjutuissa. En osannut lukea kunnolla karttaa enkä kulkea tai mitään. Ja mulla ei ollut juuri mitään omia varusteita ja milloin minkäkinlaiset kamppeet oli sitten mukana niin kuin suunnilleen vuoden aikaa vastaten ja sillä lailla. Tosi kovilla pakkasillakin ollaan oltu täällä joskus ja mulla oli tyyliin niin kuin 2 kesämakuupussia päällekkäin tai jotakin tämmöisiä virityksiä sitten milloin minkäkinlaisia. Ja mä muistan, mulla oli tapana ottaa tyyny aina kotoa, että mulla oli repun päällä ihan normi iso tyyny niin kuin narulla aina köytettynä siihen päälle ja sillä lailla. Me käytiin näillä Pirkantaipaleen laavuilla tosi paljon silloin ja tää on Suutarilankosken laavu, yksi niistä ja olen nukkunut tässä laavussa joskus aikanaan lukemattomia öitä. Tällä kohdalla on ainakin nukkunut joskus monet yöt, muistan kyllä, kaveri oli tossa useasti ja mä halusin aina nukkua niin kuin näin päin, että pää on niin kuin ulospäin. Kaikki muut oli sitä mieltä aina, että pään kuuluu olla tonne niin kuin takaseinää kohti, mutta mä en tiedä, mun mielestä oli aina niin kuin luontevampaa nukkua tällain päin. Tässä laavun edessä on tää Suutarilankoski. En kyllä muista koskaan nähneeni tätä näin kuivana. Ihan pieni virta vaan menee vettä. Tässä on normaalisti siis ihan reilusti kyllä vettä. Tää on vanha myllyn paikka. Tosi hieno paikka kyllä. Kunnon suovettä, ruskeeta. Ei se kyllä haise millekään. Eikä maistukaan pahalle. Vanha silta näköjään niin huonossa kunnossa, että on laitettu oikein tommoset nauhat tosta suljettu. Me ei olla nyt siis jäämässä tähän kuitenkaan. Mä halusin tulla käymään tässä vähän niin kuin nostalgia mielessä ja näyttää tätä paikkaa. Tää on itselle tosi tärkeä paikka ollut ja sillä lailla. Ja hieno paikkahan tää on, että toi on tosi sympaattinen toi pieni metsäjoki, mikä menee tossa. Se on varmaan ihan luonnon tilanne, mä luulen. Ei se näytä kyllä yhtään kaivetulta. Ja
sillä lailla. Muutenkin hieno tämmöinen metsän ympäröimä paikka tässä. Mennään silti ennemmin tuohon viereiselle järvelle. Siinä on itse asiassa semmoinen niin kuin suljettu pätkä vanhaa retkeilyreittiä, että siellä on semmoinen vanha rämän näkötorni, ne ei aio varmaan korjata sitä, ja sieltä on pitkokset purettu pois ja näin, että sinne on laitettu polun päähän kyltti, että suljettu, mutta me mennään sinne siitä huolimatta. Ja tämä Riuttaskorpi on valitettavasti yksi niitä Metsähallituksen säästökohteita nyt sitten, että ne ei aio tätä aluetta samaan tapaan enää huoltaa kuin aikaisemmin. No onhan se aika kärsineen näköinen kyllä. Tästä puuttuu itse asiassa yksi tommonen iso hirsi kokonaan pudonnut paikaltaan, tai sitten joku voimamies on kiskonut sen siitä irti. Tästä on sahattu 10 porrasta alkupäästä pois rappusista. Varmaan siksi, ettei ihmiset lähtisi kiipeämään tonne. Täytyy kyllä sanoa, että on toi niin silmin nähden mätää toi puu, että ei tonne kyllä pelkästään huumorin takia viitti lähteä. Tämmöiset hylätyt paikat on omalla tavallaan ihan kiehtovia. Näissä on omanlaisensa tunnelma. Ja tämäkin on varmasti ollut aika vilkas paikka joskus ja paljon ihmisiä käynyt tuossa tornissa, mutta nyt se on jäänyt tuohon yksinäisenä seisomaan ja maatuu sitten aikanaan tuohon. Onpas kauniin näköistä. Järvi, metsä ja sininen taivas. Ei siihen muuta tarvita. Nyt saavuttiin tähän leiripaikoille. Tässä suljetun polun varrella on siis tulipaikka. Täällä on ihan puuliiteri, jossa on reilusti puuta sisällä ja huussikin on tossa. Se on kylläkin laitettu lukkoon, että sitä ei pysty käyttämään. Ja sitten tässä on vaan tommonen tavallinen kivirinki tulipaikka ja ei siitä nyt mitään haittaa voi kenellekään olla mun mielestäni, jos puuta tuolta polttaa, että se jää luultavasti tuohon mätänemään sitten se puu ja sillä lailla, että mieluummin nyt kai hyötykäyttöön kuitenkin. Mä toin tietysti omat työkalut, kun en mä tiennyt, että onko täällä sahaa ja kirvestä. Sahaa ainakin näytti itse asiassa olevan tuolla liiterissä, mutta kyllä tommonen silkin saha on niin tehokas, että ei kyllä kaipaa tuommoista kaarisahaa, mikä seilaa
vähän joka suuntaan ja on muutenkin semmonen niinku hankalampi käyttää kyllä. Vähän pehmeä tää mun lyöntialustani. Joutuu väsyttämään tällä. Se on muuten aika sitkeätä tavaraa kyllä. Tässähän alkaa asiat olla aika hyvin. Nyt olisi hyvä aika vähän heitellä tuosta rannasta. Kello on 8 ja tuosta kuulukin iloisia polskahduksia tuosta rantavedestä. Mä laitoin tosi pienen tämmösen, että ei ainakaan nyt tulisi mitään jättihaukea. Kun mä sain semmosen 90-senttisen hauen tuossa joku aika sitten, niin melko monsteri. Mieluummin jotain pieniä ahvenia tai semmosia niinku keskikokoisia ahvenia, kiitos.
mukavan semmoinen raikas viileys tuli saman tien, kun aurinko meni metsän taakse piiloon, että huomaa kyllä hyvin, että vuoden aika on selkeästi vaihtumassa. Mut joo, ruuaksi olisi jauhelihapihvejä, kantarellikastiketta ja sitten muutama perunaa. Mulla on tässä puoli pakettia jauhelihaa. Sitten on tämmöistä niin kuin ranskalaista sipulikeittoa. Semmoista, mitä myydään, niin kuin siinä on 3 tämmöistä pakkauksessa, että yhdestä tulee 1 keitto, mutta siitä ei nyt tehdä keittoa, vaan se tulee niin kuin mausteeksi tuohon jauhelihan sekaan. No sitten mä teen tämmöisestä blåbandi-juomasta sitten niin kuin, en vaan laita niin paljon vettä tavallaan, että siitä tulee vähän sakeampi, niin siitä tulee ihan ok semmonen niin kuin kastike. Noi perunat mä vaan keitän, että siinä ei ole mitään sen ihmeellisempää. Pihvit paistan sitten pannulla. Perunat oli aika pieniä, niin mä laitoin ne kokonaisena vaan kattilaan ja järvestä vettä siihen ja kiehumaan tonne. Ja sitten tää jauhelihapihvi juttu. Niin. Mä laitan joku pari lusikallista tai jotakin sitä luokkaa tätä sipulikeittoainesta vaan tohon. Tää kannattaa vähän sekoittaa, koska täällä on sekä kuivattua sipulia että sitten muuta jauhomaista maustetta ja muuta tossa, niin se olisi suunnilleen tasasta se seos. Sitten tosta. Tää on erittäin suolasta, että mä en laita kovinkaan paljon Mä luulen, että toi on ihan hyvä määrä, jo pari tommosta sporkillista. Sitten mä laitan vähän vettä sen takia, että se niinku mauste tavallaan niinku sekoittuu paremmin tuohon lihaan. Se ei ole mitenkään pakollista, mutta mä oon tykännyt tehdä sillä. Sitten vaan huolellisesti kaikki sekasin tästä. Sitten vaan painellaan käsillä sopivan kokoisia pihvejä siitä massasta. Ja mä teen aina tämmöisestä 200 gramman annoksesta 3 pihviä. Mun mielestä ne on just sopivan kokoisia ja paistuu ihan hyvin. Sitten kun pihvit on jotakuinkin valmiit, niin kipataan tää kantarelli blåbandi juttu tuohon viereen. Mä oon tehnyt monesti myös sillä, että mä teen sen perunoitten keitinveden sekaan ton kastikkeen. Se toimii ihan yhtä hyvin. En ole vielä, tai sillä en ole koskaan tehnyt, että tekisi kokonaan niin kuin erikseen kastikkeen. Että aina se on tässä niin kuin joko pihvien viereen tai sitten tuohon perunoitten keitinveteen. Sitten tosta lisäillään vähän vettä. Tässä on se hyvä, että saa rasvaa ja kaikkea paistojuttua tästä, mitä niinku pihveistä on tullut tässä. Sekoitellaan. Tämmöstä. Tää on kyllä niinku erittäin hyvä ja niinku riittävän simppeli ruoka tehdä tällainen retkiolosuhteessa ja ihan loistavaa kyllä. Aivan mahtavaa. Enkä nyt kehu siis itteeni, niin mäkin oon tän niin kuin lihapulla kautta jauhelihapihvi kikan jostain vaan niin kuin kuullut, että ei ole kyllä oma keksintö. Nyt on keskiyö ja täydellisen kirkas tähtitaivas. Upeeta. Kun mä katson tuota Otavaa, niin jostain syystä mulla pyörii mielessä jatkuvasti se Kalevalan lause
Karhun koti on Otavan olkapäällä. Se on jotenkin jylhää kyllä. En oikein tiedä miksi. Karhun koti on Otavan olkapäällä. Pieni haukihan se sieltä tuli. Just sopivan kokoinen ruokakala. Ei mikään valtava monsteri. Ei muuta kuin tikun nokkaa ja nuotion päälle sitten. Aika paljon tuli mietittyä kalastuksen eettisyyttä ennen kuin rupesin itse kalastamaan ja vähän niin kuin epäröinkin sitä kalastuksen aloittamista sen takia, koska mä oon retkeilijänä nähnyt vaan niin paljon niitä lieveilmiöitä, siimanpätkiä vedessä ja rannoilla ja puissa roikkumassa ja koukkuja vähän siellä täällä. Ja en ole aina arvostanut kalastusta hirveästi, mutta mä luulen, että se on siinä vähän sama juttu kuin muutenkin laajemmin retkeilyjutuissa, että pieni porukka herkästi leimaa sitten tavallaan sen koko harrastajakunnan ja sillä lailla, että sehän on tietenkin ihan osa luonnon järjestystä, että sitä ravintoa hankitaan sieltä luonnosta ja sillä lailla tämä luonto toimii, ei siinä ole mitään. Tämäkin kala on tuolla saanut uiskennella kuitenkin, että ei ole ollut missään kasvatusaltaassa tai missään, että se aina vähän riippuu näkökulmasta, mikä itsestä tuntuu eettiseltä ja sillä lailla. Se on tietysti helppoa vaan olla ajattelematta ja ostaa vaan niitä vakuumipakkauksia kaupasta ja olla miettimättä sitä, että se on ollut elävä olento joskus ja näin, mutta joo. Mua muuten lohdutti se ainakin, että Pentti Liinkolakin kalastaa. Että se on kuitenkin yksi tiukimpia luonnonsuojelijoita koko maassa ja sekin kalastaa. Niin eikö se silloin ole aika ok, vaikka olisikin semmoinen vähän luontohippityyppinen ihminen? On se hyvää. Mahdottoman hyvää. Suoraan järvestä itse ongittuna ja hiiloksen päällä tehtynä. Ei ole sama asia kuin teki uunissa, ei todellakaan. Voita päälle. Jahas, sit olisi aika taas lähteä kotia kohti. Hyvä reissu ja onneksi lähdin. Oikein hyvin käytettyä aikaa, ainakin omasta mielestäni. Tosi mukavaa ja kesä vielä vähän viipyilee, mutta taittuu kyllä kohta syksyksi. Ja se muuttaa tätä retkeilyn luonnetta sitten aika merkittävästi, mutta hieno kesä on ollut ja ei ole kyllä mitään valittamista. Ainahan tietysti voisi sanoa, että olisi pitänyt päästä vähän enemmän reissuun ja näin. Mut harrastus jatkuu ja retkeilevä elämäntapa jatkuu. Mut hei, mä haluan kiittää ihan tosissani kaikista mahtavasta palautteesta, mitä mä oon saanut teiltä, että näitä videoita ei varmaan olisi tullut kovin montaa ilman sitä kannustavaa palautetta, että kyllä tämmöisiä omaksi ilokseen muutaman tekis, mutta ei tää missään nimessä olisi vuosia jatkunut tällä lailla tää homma ilman sitä teidän palautetta. Ja siitä on aika lailla päivälleen nyt 4 vuotta, kun mä oon julkaissut ensimmäisen retkeilyvideoni julkisesti YouTubessa. Ja pitäisikö nyt sen kunniaksi sitten tehdä se kysymys-vastausvideo, mitä aina välillä kovastikin kysellään ja sillä lailla, että laittakaa kysymyksiä tulemaan. Mieluiten tietysti tästä retkeilyn ympäriltä, että mä oon vähän tämmönen mä en tiedä kuinka paljon mä sitten kaikkia yksityisasioita niin täysin julkisesti kerron, mutta ainakin nyt näitä retkeilyjuttuja ja ylipäätään elämästä asioita tietysti, mikä ettei. Laittakaa kysymyksiä kommentteihin, niin mä teen sitten vastausvideon. Tämä reissu päättyy nyt tähän ja kiitän taas seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!